Zenin ydin. Zazen asennossa mielelläsi ja ruumiillasi on suuri voima hyväksyä niin miellyttävät kuin epämiellyttävätkin asiat sellaisena kuin ne ovat. Kirjoituksissamme Samyuktagama sutran osassa 33 sanotaan, että on neljänlaisia hevosia. Erinomaisia, hyviä, kehnoja ja huonoja. Paras hevonen juoksee ratsastajan tahdon mukaan hitaasti tai nopeasti, oikealle tai vasemmalle, ennen kuin se näkee piiskan varjoakaan. Toiseksi paras juoksee edellisen tavoin juuri ennen kuin piiska koskettaa sen nahkaa. Kolmas hevonen juoksee tuntiessaan kivun ruumiissaan. Neljäs hevonen juoksee vasta, kun se tuntee kivun luissaan ja ytimessään. Voit varmaan kuvitella, kuinka vaikeaa juoksemaan oppiminen on huonoimmalle hevoselle. Tämän tarinan kuullessaan miltä jokainen meistä haluaa olla paras hevonen. Jos on mahdotonta olla paras, tahdomme olla seuraavaksi paras. Luulekseni tarina ja myös sen ymmärretään tavallisesti näin. Zazenissa istumalla luulet ehkä pääseväsi selville, kuulutko parhaimpien vai huonoimpien hevosten joukkoon. Tällöin olet kuitenkin ymmärtänyt Zenin väärin. Jos pidät Zen harjoitusta valmentautumisena valiohevoseksi, sinulla on tosi suuri ongelma. Tämä ei ole oikeaa ymmärrystä. Jos harjoitat Zeniä oikealla tavalla, ei merkitse mitään, kuulutko parhaimpiin vai huonoimpiin hevosiin. Ajattele Buddhan lempeyttä. Miten arvelet Buddhan suhtautuvan neljänlaisiin hevosiin? Hän tuntee enemmän sympatiaa huonointa kuin parhainta hevosta kohtaan. Päätettyäsi harjoittaa Zazenia Buddhan suurella mielellä huomaat, että huonoin hevonen on kaikkein arvokkain. Juuri epätäydellisyydestäsi löytyy perusta lujalle tietä etsivälle mielellesi. Niiltä, jotka osaavat istua täydellisessä asennossa, menee tavallisesti enemmän aikaa aidon sentien, todellisen sen tunteen, senin ytimen saavuttamiseen. Sen sijaan ne, joille senin harjoitus on vaikeaa, löytävät siitä enemmän merkitystä. Niinpä ajattelen, että joskus paras hevonen voi olla huonoin ja huonoin hevonen voi olla paras. Kalligrafian opiskelussa voi havaita, kuinka vähemmän näppärästi kehittyy tavallisesti parhaita kalligrafian taitoja. Käsistään erittäin näppärät kohtavat usein vaikeuksia päästyään tiettyyn vaiheeseen. Sama pätee taiteeseen, zeniin ja koko elämään. Kun siis puhumme zenistä, emme voi sanoa jonkun olevan hyvä tai jonkun toisen olevan huono näiden sanojen tavanomaisessa merkityksessä. Zazen asento ei ole sama kaikille. Jalat ristissä istuminen saattaa olla jollekulle täysin mahdotonta. Mutta vaikket pystyisikään asettumaan oikeaan asentoon, voit harjoittaa zeniä todellisessa merkityksessä, kun annat aidon tietä etsivän mielesi viritä. Itse asiassa niille, joille istuminen on vaikeaa, aidon tietä etsivän mielen herättäminen on helpompaa kuin vaivattomasti istuville. Kun mietimme jokapäiväisiä tekemisiämme, häpeämme usein itseämme. Eräs oppilaani kirjoitti minulle, lähetit minulle kalenterin ja yritän noudattaa jokaisella sivulla esiintyviä tunnuslauseita, mutta vuosi on tuskin alkanut, kun olen jo epäonnistunut. Dogen Zenshi käytti sanontaa shoshaku yushaku. Shaku tarkoittaa yleensä erehdystä tai väärää. Shoshaku yushaku tarkoittaa tehdä väärin väärässä, eli yhtä jatkuvaa erehdystä. Dogenin mukaan yksi jatkuva erehdys voi myös olla zeniä. Voidaan sanoa, että zen-mestarin elämä on vuosikausia jatkunutta shoshaku-yushakua. Tämä tarkoittaa vuosikausia määrätietoista yrittämistä. Sanotaan, ettei hyvä isä ole hyvä isä. Ymmärrätkö? Itseään hyvänä isävänä pitävä ei ole hyvä isä. Itseään hyvänä aviomiehenä pitävä ei ole hyvä aviomies. Mies, joka ajattelee olevansa surkea aviomies, saattaa olla varsin hyvä, jos hän yrittää koko sydämestään aina olla hyvä aviomies. Jos istuminen tuntuu sinusta mahdottomalta kivun tai jonkin fyysisen vaikeuden takia, silloin voit istua joko paksulla tyynyllä tai tuolilla. Vaikka olisitkin hevosista huonoin, saavutat kyllä zenin ytimen. Oletetaan, että lapsesi sairastavat parantumatonta tautia. Et tiedä mitä tehdä, et voi edes levätä vuoteessasi. Lämmin, mukava vuode olisi tavallisesti sinusta kaikkein miellyttävin paikka, mutta nyt et henkisen tuskasi tähden osaa levätä. Voit yrittää kävellä edestakaisin, sisään ja ulos, mutta se ei auta. Itse asiassa paras tapa lievittää tuskaasi on zazen istuminen, vaikka olisit niin hämmentyneessä mielentilassa istuisit huonossa asennossa.
Ja olet ole koskaan istunut tällaisessa vaikeassa tilanteessa, et olet sen oppilas. Mikään muu toiminta ei rauhoita tuskaasi. Muissa levottomissa asennoissa et kykene hyväksymään vaikeuksiasi, mutta pitkän uuteran harjoituksen vakiinnuttamassa zazen-asennossa mielelläsi ja ruumiillasi on suuri voima hyväksyä niin miellyttävät kuin epämiellyttävätkin asiat sellaisina kuin ne ovat. Kun olosi tuntuu epämiellyttävältä, silloin on parasta istua. Sinulla ei ole muuta tapaa hyväksyä ongelmiasi ja työskennellä niiden parissa. Ei merkitse mitään, oletko hevosista paras vai huonoin, vai onko asentosi hyvä vai huono. Jokainen voi harjoittaa zazenia ja sitten työskennellä ongelmiensa parissa ja hyväksyä ne. Kun istut ongelmiesi kanssa, kumpi on todellisempaa, ongelmasi vai sinä itse? Tietoisuus olemisestasi tässä ja nyt on äärimmäinen tosiasia. Oivallat sen harjoittamalla zazenia. Harjoittamalla jatkuvasti, miellyttävän ja epämiellyttävien tilanteiden vaihdellessa, oivallat senin ytimen ja saat sen todellisen voiman.